Hei, mun nimi on Auli Honkanen ja mä oon Viherpiha-lehden päätoimittaja. Mä tulin tänne puutarhan myymälään haistelee kevättuulia ja katsomaan, miten innostuneita ihmiset on. Nyt mä annan sulle 5 hyvää argumenttia, joilla sä pystyt myymään Viherpihaa. Viherpihasta saat parhaat neuvot kasvien valintaan ja puutarhan suunnitteluun. Ohjeella me löydät oikean kasvin oikeaan paikkaan. Aiheita käsitellään laajasti aina maalaistalon puutarhasta, muotopuutarhaan ja metsäpuutarhaan. Jutun mukana saat myös kattavan kasvilistan, jonka avulla löydät oikean kasvin oikeaan paikkaan. Viherpihan avulla teet oikeat asiat oikeaan aikaan. Anne Nallakka auttaa sinua tekemään oikeita asioita joka kuukausi ja näin et tuhlaa aikaasi vääriin asioihin. Samalla saat tarkat ohjeet siitä, mitä hyötytarhassa kannattaa milloinkin tehdä, jotta sinun kasvimaasi kukoistaa. Viherpiha vie sinut kauniille pihoille eri puolille Suomea. Pääset kurkkistamaan innokkaiden harrastajien pihoille ja ottamaan niistä mallia. Viherpiha on tehty Suomen oloihin ja meidän asiantuntijamme antavat parhaat neuvot. Lehdessä työt näytetään vaihe vaiheelta, jotta aloittelijakin onnistuu varmasti. Tänä vuonna meillä on mielenkiintoisia aiheita, muun muassa oikeaoppisesta puiden istuttamisesta, kärheen kasvattamisesta ja luonnonmukaisesta torjunnasta sekä paljon muusta. Viherpihan avulla säästät aikaa, vaivaa ja rahaa. Kun teet alun perinkin asiat oikein, säästät aikaa ja vaivaa. Oikeilla kasvinvalinnoilla, joiden ohjeet saat Viherpihasta, säästät selvää rahaa. Ja kaiken kaikkiaanhan puutarhan harrastuksen pitäisi olla hauskaa. Sitä Viherpiha tarjoaa. Näillä eväillä ja toimituksen lämpimillä terveisillä sinä onnistut varmasti. Tsemppiä!